mun Jerryn ja Lauran Pikkunen. Ihan mahtava ihminen ja uusi ystävä ja siis oli ihan sikapositiivinen ja tuli aina kaikkiin asioihin mukaan ja positiivisin mielin ja ihana ja kaunis. Kutsa Vilma, isoskoulussa. Joo, me tiedetään, missä sä asut, että se sua nähdään. Silmässä aina mä muistan, niin yltään murheen puistan. Jeesus Kristus kuoli, jotta eläisimme. Meidän tätä